Hei vaan! Mun nimi on Sanni Ylimartimo ja mä kirjoitan parhaillaan mun esikoisromaania, joka ilmestyy Karistolta keväällä 2022, eli about vuoden päästä. Tämä mun esikoisteos on nuorten sääromaani ja se käsittelee aiheiltaan esimerkiksi fanittamista, koulukiusaamista, ystävyyssuhteita ja sitten tällaista vähän vaikeeta äiti-tytär-suhdetta. No mulla ei varsinaisesti ole mitään sen isompaa mottoa, mutta jos nyt joku pitäisi sanoa, niin varmaan se shit art is better than no art, eli niin kuin paskataide on parempaa kuin ei taidetta ollenkaan. Ja se on mulle sellainen ehkä voimalause silloin, kun tuntuu, että ei oikein onnistu kirjoittaminen tai mikä tahansa muukaan taiteellinen juttu, niin sitten mä koitan aina ajatella, että se on parempi, että mä saan aikaan edes jotain, kuin se, että mä en tee ollenkaan mitään. Mä oon aina tykännyt kirjoittaa, mutta oikeastaan se ajatus siitä, että mä oikeasti voisin olla kirjailija, konkretisoitui ehkä joku 4-5 vuotta sitten. Jotenkin siinä vaiheessa mä rupesin ajattelemaan, että se on oikeasti sellainen unelma, joka on saavutettavissa, jos mä vaan teen töitä sen eteen. Ja sit rupesin paljon tavoitteellisemmin kirjoittamaan. Niin kun ehkä tästä mun taustasta voi päätellä, niin mä rakastan kirjoja ja mä rakastan lukemista. Joten voisin sanoa, että suurin osa mun ideoista tulee toisista kirjoista, mitä mä luen. Mä sanoisin, että mun ideat lähtee aika paljon niin kuin teemalähtöisesti, että esimerkiksi tohon mun esikoisteokseen, niin ihan eka idea, mistä toi koko käsis lähti, oli se ajatus, että mä haluan kirjoittaa kirjan fanittamisesta, jossa se päähenkilö fanittaa jotain, ja sit se koko idea lähti vaan rakentumaan sen ympärille, että mä rupesin miettimään ensin, että no mitä se päähenkilö voisi fanittaa, mikä olisi niin kuin mulle itselleni kiinnostava aihe kirjoittaa ja mikä voisi kiinnostaa myös muita. Sitten mä tavallaan rupesin rakentamaan sen idean ympärille, että no millainen elämä sillä päähenkilöllä on ja miten se fanittaminen tulee muuttaa sen elämää. Niin silleen se vaan syntyi. No mun kirjoitusprosessi menee yleensä aika lailla silleen, että kun mä oon päivätöissä elintarviketehtaassa, missä mun ei tarvi ihan hirveästi käyttää mun aivokapasiteettia siihen itse työhön, niin mä tosi paljon siellä työn ohessa mietin pääni sisällä mun kirjoitusprojekteja. Ja voisinkin sanoa, että iso osa niin kun hahmoista ja juonikuvioista ja kaikesta tällaisesta on syntynyt siellä mun päivätyön ohessa. Ja usein mulla onkin siellä taskut täynnä sellaisia lippulappusia, mihin mä kirjoitan äkkiä niitä mun ideoita ylös siinä, ettei ne unohdu. Mutta sitten itse se varsinainen kirjoittaminen tapahtuu kyllä kotona lähes aina. Ja mä tiedän, että tää on tosi epäergonominen vastaus, mutta mä tykkään aika usein kirjoittaa meidän sohvalla. Meillä on kyllä työpöytä, mutta jostain syystä se sohva houkuttelee aina vähän enemmän, joten joo. Tää on vähän silleen vaikea kysymys, kun se riippuu täysin siitä, että tavallaan kysytäänkö tässä sitä, että kauanko yhden version kirjoittamiseen menee vai kauanko menee tavallaan siitä, että kun sä saat sen ekan idean siihen, että se on valmis kirja. Koska mä sanoisin, että mä sain ton idean tohon mun julkaistavaan kirjaan, olisiko se ollut 2018 vuoden puolella. Ja mä aloin kirjoittaa sitä 2019 vuonna. Ja sanoisin, että siihen ensimmäisen version kirjoittamiseen meni ainakin pari kuukautta. Saattaa mennä kauemminkin, en nyt enää muista yhtään, mutta joo. Mutta kaiken kaikkiaan koko tähän prosessiin, että kun mä sain sen ekan idean ja siihen, että se on kirjakauppojen hyllyillä, niin jos mä oon sen 2018 vuonna aloittanut, niin siinä on mennyt sellaista 4 vuotta, eli aika pitkä aika. Plus kun mulla on tän mun kirjoittamisen lisäksi myös mun päivätyöt, niin mulla ei luonnollisestikaan ole niin paljon aikaa kirjoittaa kuin sellaisella
joka tekee kirjoittamista ihan päätoimisesti. Hyviä puolia on no se sellainen innostuksen ja jännittyneisyyden fiilis, joka saa, kun keksii hyvän idean ja lähtee sitten toteuttamaan sitä. Musta tuntuu, että aina silloin, kun mulla on joku kirjoitusprojekti meneillään, niin mulla on koko ajan sellainen tosi innostunut fiilis siitä ja se piristää päiviä tosi paljon. Niin kun oikeastaan kaikki ne tunteet, mitä se kirjoittaminen tuo mukanaan, niin se on tosi hienoa. Sitten no, huonoina puolina voisin sanoa ainakin odottelun, että tuntuu, että ainakin tämän mun esikoisromaanin kanssa on saanut odotella tosi paljon niin kuin siinä kirjoitusprojektin aikana. Ja sitten vielä se, kun sä lähetät sen käsikirjoituksen kustantamoille ja sun pitää odottaa sieltä vastauksia. Ja nyt sitten vielä editoidaan ja odotellaan sitä kevättä. On tässä toki kaikkea asiaa välissä, eli just niin kuin sen tekstin editoimista ja kirjailijakuvauksia ja kannen suunnittelua ja kaikkea, mutta kumminkin on se myös aika paljon sitä odottelua ja välillä se voi olla aika tuskallista. No, mä en päätoimisesti oo kirjailija, eli mä jo nyt tavallaan teen jotain muutakin kuin vaan kirjoitan, eli mä oon elintarviketehtaassa elintarviketyöntekijä ja mä kyllä ihan tavallaan viihdyn siellä just sen takia, että kun se antaa vapautta olla luova, niin kun, että mä oon mun pään sisässä koko ajan mietin kaikkia omia juttuja, niin tykkään siitä kyllä. Mutta toki sit, jos mä en voisi kirjoittaa, niin kyllä mä sen lisäksi haluaisin sitten tehdä jotain muuta luovaa. Esimerkiksi, no tällä hetkellä mä myös, no jos voi sanoa harrastan, niin harrastan kirjagramia. Eli Instagramiin otan kuvia kirjoista, joita mä oon lukenut ja kirjoitan niistä arvosteluja. Meillä on siellä sellainen tosi kiva yhteisö, niin tavallaan, no voihan se olla harrastus, että valokuvaa kirjoja ja juttelee niistä. Niin, no joo, se nyt ei ole ammatti, mutta se on mulle sellainen todella lähellä sydäntä oleva asia myös, mitä varmasti tekisin, jos sen kirjoittaisi. No mun suurin unelma on se, että tää mun ilmestyvä esikoisteos ei oo ainut kirja, mikä multa julkaistaan, vaan että myös joskus tulevaisuudessa multa julkaistaan lisää kirjoja. Ja se, että tää mun esikoisteos löytää lukijansa, että ihmiset oikeesti lukis sitä ja ehkä jopa tykkäis siitä, niin totta kai se on mun sellainen iso unelma. Siis on kyllä ihan mahdotonta sanoa vaan yhtä jotain lempinuorten kirjaa, koska mä luen tosi paljon nuorten kirjoja ja joka vuosi luen todella paljon todella hyviä nuorten kirjoja. Mutta jos nyt joku pitäisi sanoa, niin tää Anna-Leena Härkösen Häräntappoase, mä joskus luin tän kumminkin koulun kautta, kun piti lukea jotain. Ja tää oikeastaan muutti mun käsityksen siitä, että koulun suosittelemat kirjat on kaikki paskoja. Jotenkin mä silloin, kun kävin vielä yläastetta, niin mulla oli sellainen käsitys, että kaikki, mitä koulusta suositellaan, niin ei ole hyviä. Mutta sitten mä luin tän ja mä tykkäsin tästä tosi paljon ja oon tän lukenut monta kertaa. Tää on sellainen ihana ensirakkaustarina, joka sijoittuu kesään. Tässä on päähenkilönä sellainen 15-vuotias Alpo-niminen poika, joka lähetetään maalle sukulaisten luo auttaa heinätöissä ja sitten hän tutustuu tällaiseen Kerttu-nimiseen tyttöön. Ja heillä on tällainen ihana ensirakkaustarina. Mä vaan tykkään tästä, kun tässä on tosi elävää kieltä ja kivat noi hahmot. Ja varsinkin teini-ikäisenä samaistun tämän Alpon mielenmaisemiin tosi paljon. Ja edelleenkin tykkään tästä kirjasta tosi paljon. Joten vaikka tämä onkin vanha kirja, niin silti voisin sanoa, että tämä on yksi mun suosikki nuorten kirjoista. Kiitos, kun katsoit tämän videon ja moikka!